en bättre, men man ska bara råda efter sig. Ettei se sivuittaa mulle. Sinne kyytiottessa pitää tämä ohjeri. Joo. Puhukin siihen, mitä tuosta tuota pihlajien välistä tuolla viime vuonna, mihinkä saakka ajettiin tuo. Siinä on hirmuinen ero tuossa kasvillisuuden tiheydessä. Joo. Mutta toinen kerta tekee tietysti ihan tuota toisella lailla kutaa. Kyllä. Elikkä viime kesänä on tuo ajettu tuosta. Kyllä, raja näkyy selvästi tuolla. Kyllähän se on uudestaan noussut varsinkin tuonne matalemmalle osalle, joka on tuolla puron suuta vasten. Niin missä se on poron suu? Tuolla oikealla. Niin just niin joo. Siellähän on sitten jo peittävä kasvillisuus. Niin just. Mutta sekin on paljon vähäisempää kuin mitä se oli viime vuonna ennen niitä. Joo. Tämmöisten järvien käytettävyys, niin rannan asukkaiden näkökulmasta, niin suurelta osinhan se on sitä, että pääsee vesille. Tälläkin ei ole kunnolla vielä kalakuolemia tapahtunut, vaikka tämä on tavattoman ravinteikas ja hapet menee alas talvella. Mutta kun tämä on laskettu järviä, nämä ranta-alueet ja lahtialueet on matalia, niin se on iso ongelma se, että täältä ei taho päästä vesille järkevästi. No niinpä. Siinä mielessä niin kuin järven kunnostuksen kannalta, jos ajattelee sen käytettävyyttä ja käyttöä, niin nämä kasvillisuuden poistot näistä valkama-alueista, niin ne on tärkeitä. No niinpä, kyllä. Joo. Tässähän tehtiin, tässä rannassa tehtiin 2006, kun tämä mulle tuli, niin, hain lupaa pienelle ruoppaukselle, ruopattiin, että on ihan pusikoitunut niin kuin tuolla. Tuolla, että se pajukko ulottui tuonne vetteen saakka, niin joo. Se siistittiin tätä. Niin, no niin just, joo. Kyllä. Mutta tuon puron suuhan on sillä lailla, siinä on kaupungin rakentama pohjapato, että kun tässä järvessä tuppas tuota, kun tähän on hirveän vähän tulee vesiä tähän. Tässä ei ole valuma-aluetta juurikaan, niin, tätä pyrittiin kunnostamaan sillä, että rakennettiin tuonne pohjapato, ettei hellekausina vesi painu järjettömän alas. Koska se paitsi, että siis järvi jää talveen tyhjemmäksi, niin vaikuttaa myös siihen, että kun tämä pienempi vesisyvyys on, niin sitä enemmän se tunkee sitä vesikasvua. Siitä oli apua, mutta nyt sitten on tuo kasvillisuus alkaa jo olla niin tiukkaa tuolla, että se toimii ylimääräisenä patona, että yhtenä syksynäkin siinä oli niin paljon sitä kasvillisuusroinaa, että vedet nousi korkeammalle kuin mitä olisi sen padon toiminnan kannalta niin kuin järkevää ollut. Että pato ei enää toiminut kunnolla. Tämä kuormahan ei ole kiinni tuossa ponttoonissa, vaan se on tässä kärrissä. Eli tällä kuormataan sitten ne, tällä kuormaimella ne, mitä on leikattu kasvillisuus, niin nostellaan sitten maihin. Sillä hienot systeemit. Sillä on sähkövintit ja pelit.
Kyllä, vinssissä on nyt kiinni. On siellä hienot vimppaimet. On kaikki sähkövinssit ja on kaikki. Joo, eli siinä on varaa siipi tuohon siipirattaaseen. Tuossa samalla vuopisilla vaikka meloskella narun päässä, niin ei tipahat tuonne järjen. No sitä varten, että se ei karkkoa. Tuonne. Järveen! Joo, eli tämä on parannettu painos nyt. No uudet ponttonit. Ponttonit on uudet. Ja sitten muutahan tässä se levisi vähän nuo siipiratasosa ja sitten pani ohjarit tuohon leikkuupäähän. Joo. Ja muuten on entisellä mallilla. Haravakoneet on niin kuin ennen. Ja sitten on tuo kuormahan on nyt on uusi. No se on sitten toinen juttu taas sitten. Se on sitten, että vuopi täällä jos keikalla on, niin pystyy nostelemaan. Sitten jos mä saan periaatteessa sen turnin, niin tähän kato missä minä luon sitä. Mutta pannaanpa kääntiin. Joo, eli tuolla on siivekkeet. Ja otetaan tuosta, missä on paksusti, niin nähdään se selvä leikkuuero siihen. Joo. Tuolla on nuo ohjurit, nuo vihreät, koska se ohjaa se leikatun aineksen tänne kittaan. Ja vähän siellä on systeemit. Kaikki on suunta. Systeemit on viimeisempiä, eli kuulet sitten tuohon haravakoneeseen. Sitten ne viedään tuonne maihin. Nyt vähän syvemmältä. Kyllä tämä vehke toimii aika loistavasti. Eli tässä nyt näkyy tuo raja. Noin paljon on tuolla kasvillisuutta. Kasvillisuutta, ja tämä on sitten viime kesänä tästä otettu pätkä, eli tämä väylä tästä, ja tähän vähän nyt on tullut lisää. Ja kyllä tämä on hyödyttänyt tämä hoito tähän.
päin, joo. Leikkuri on tullut tänne huolettavaksi. Kysytäänpä tältä keksijältä, mikä homma täällä on nyt menossa. Tuossa on se koura. Jaha, mitäpä täällä rassailta. Onpa siellä uutukainen laturinen. Aika uutukainen laturi on kyllä nyt. Antti, uusi laturi. No näin. Nyt siinä on uusi laturi. Aha. Ai hitsi. Lähtekö lattomaan ees? Ei se vielä ruppeko ei ole tuota. Johot ei ole paikalla vielä. Niin, mutta tämä ensinnäkin tämä pyöriikö se mitenkä, onko? Miten johot toimiko oikein? Onko noin hihnat? Pyörittää vähän, niin kiristää vähän tuota laturihihnaa ja vähän kirremälle niinkö? Vielä pikkusen kiristettä, niin se on sitten se. Pikkusen kiraassu. Joo, onpas se. Siellä on tämä härveli. Ja tässähän oli ottaa muutakin uudistuksia. Tässä on sähkö. Sähköllä on tämä osanosto ja osa hydrauliikalla ja niin just, eli tuossa nyt on näkyy sähkövinssi olova ja semmoisen puolentoista.